autosta pois, ainakin jonkinnäköistä liikettä. Ja näin nuo vauriot ovat henkisellä puolella, eli ajot olivat tippipäivästä veruksella siinä. Salo pitää kärkipaikkaa, kakkospaikalla on Poola, ja tarkoittaako se sitä, että Ketomäki, joka pääsi jatkamaan, hän on sitten puolestaan sijoituslähdössä kyllä vain. Ja jos Ketomäki olisi keskeyttänyt tuohon samaan paikkaan, niin sen jälkeen olisi Laihiamies ollut jatkopeleissä mukana. Vaan ei ajatella eikä hekuvoida noilla asioilla. Ketomäki sieltä tulee ja on sijoitulilappusin laittanut, ettei koskaan finaalipaikkoja tule. Ja jälleenkin on tulossa. Nyt tulee yleisöluokana finaalipaikka Mersulla. Ja on kova muu varmasti, kun finaalipaikkaa tultiin. Siellä on sitten jo vastus tosi kovaa luokkaa 28. Salo A-finaali näyttää, vaan vastus lienee kovaa tässä vaiheessa turvallipulaskäytö. Nyt ollaan liikkeellä. Salo Kaski tuolta lähtee jatkaa ykköspaikan, Ketomäki on kakkosena. Kolmospaikalle menee Alalammi ja nyt kaataa autonsa Saari. Se on peliselvä Saarella, vitospaikalla näin ollen Paul. Vaikka kuuluttajan kannalta kun tuonne alas ei näe, mutta eipä sillä suurta merkitystä ole. Ja tuolta tullaan ylös ja Ketomäki on noussut kärkeen. Näin haastetaan. Paikalla Alalammi, nelospaikalla Launio, vitospaikalla Poola. Ja nyt on kyllä Alalammin kumplakalustossa pientä käyntihäyriätä. Ihan niin puhtaasti auto ei käy, miten olen tottunut tuostakin autoa kanssa tehtävää. Mahdoton nyt ajetaan, niin näin maaliin. Ja toivotaan, että napsitaan sieltä sijoitus, jos toinenkin parempaa. Toinenkin kierros, se menee pöytäkirjoissa kerromäärillä. Niin päästä on Salo Kaski. Ja saman verran on sitten Siimaan kolmantena olevaa kuljettajaa. Eli Salo Kaskella saman verran kolmospaikalla on Alalammi. Ja Alalammella on viimeisen kierroksen ajalla sitten totinen paikka. Raunion Sami on tulossa ja mieli varmasti Samilla halajaa pykälää ylemmäksi. Ja sen sijaan Ketomäki on jo tulossa kohti ruutulippua. On sitten ruutujoukolla Jerryltä nytteli hattelitukka hänessä ottamassa ja näin Ketomäki ruutulipulle. Ja kun alataan sitten Poola yrittää ruutulipulla ja Mäki sekä Ketomäki. Ja näin ollaan liikkeellä. Nyt on tapainen lähtö. Tuleeko Pihlajamäki ja lyö luukun kiinni, menee ykköspaikalle. Kari ottaa kakkospaikan, Kojola kolmantena. Salo neljäntenä yritti pelata Jujua. Sen jälkeen tulee sieltä puolestaan Viljastaet kumppaneita. Ja tämä järjestyksessä on Pihlajamäki. Kari kakkosena, Kojola kolmantena. Neljäntenä on Salo ja Ketomäki haastaa Saloa. Saloa se minkä kerkeen. Mutta Salo nyt ei käy oikeastaan, niin kerta kaikkiaan auttaa. Ei ole Ketomäki. Kannattaa Pihlajamäki kaksikin mennä ja takaa Kari. Tämän verran peliä on Kojola nelospaikalla Salo. Ketomäki ei kyllä päästä Saloa missään nimessä karkuun ja yrittää kynsihampain nelospaikalla päästä ohi. Se tarjoaisi jälleen alhaalta noustaan. Rakoväli pysynyt ennallaan Pihlajamäki Kari akselillaan ja nyt mukaan veteli Kari saa hieman juonista kiinni. Ja nyt mennään suoraan sitten Pihlajamäki omaan tilanteen ja nyt pannaan penaalia. Tosissaan Kari kakkosena ja kolmantena Kojola. Paikalla edelleen Salo, Ketomäki vitosena ja viimeiselle kierrokselle myöskin Viljanen on lähdössä ja Viljasella näyttäisi sitten olemaan vähän muutakin ongelmaa, lähinnä tekniikkapuolella. Ja Mäki sieltä tulee menemään päivävoittoon. Kojola pitää kolmospaikkaa hallussaan, Kari kakkospaikkaa ja näin päivävoitto ja tuli Pihlajamäki kastastiin. Jokin laatuinen se olkoon, Olli Kari. Tuleeko kakkoseksi, kyllä tulee Rantala.